se sähkö sit loppu? Moi. Mun on pakko myöntää, että mä oon aikamoinen sähkön tuhuri. Et jos mä esimerkiksi lähden jostain huoneesta, niin mun saattaa helposti unohtua valot päälle. Mutta viime aikoina, kun on lukenut uutisia, niin tuntuu siltä, että nyt sähkön tuhlaamisen aika saa olla ohi ja kaikkien pitäisi sen sijaan ruveta sähkön säästelijöiksi ja valojen sammuttelijoiksi. Tällä videolla mä selvitän, että miksi sähkö on niin kallista, voiko se loppua kesken ja kuinka paljon mä oikeasti kulutan sähköä. Tää on Yle Mix. Okei, ennen kuin mennään yhtään pidemmälle, niin tehdään selväksi, että miten energian kulutusta oikein mitataan. Ja se sanahan on silloin kilowattitunti. Että jos esimerkiksi maitoa mitataan litroissa ja perunoita kiloissa, niin energiaa mitataan kilowattitunneissa. Kun me halutaan tietää, että kuinka paljon energiaa johonkin laitteeseen kuluu, niin meidän pitää tietää, että kuinka monta kilowattia sen laitteen teho on ja kuinka kauan se on käytössä. Ja siinä kohtaa tulee tää tunti. Tämmönen normilamppu ei paljoa kuluta, mutta tämmösen ison lampun teho voi olla jopa 2 kilowattia. No, jos mä pitäisin tätä, sanotaan nyt vaikka 3 tuntia päällä, niin paljon siihen kuluisi energiaa? No, 2 kilowattia kertaa 3 tuntia on 6 kilowattituntia. Mut paljonko sit ihan tavalliset kodin jutut vie energiaa? No, perunoiden keittämiseen kuluu energiaa noin 1,5 kilowattituntia. Sitten taas ton astianpesukoneen pyörittämiseen kuluu noin 1 kilowattitunti. Ja tämän puhelimen lataamiseen tyhjästä täyteen kuluu noin 0,02 kilowattituntia. Se syy, että miksi kaikki nyt hälisee sähköstä ja sen hinnasta, on se, että jokaisesta kilowattitunnista pitää maksaa sähkölaskussa. Ja toi hinta on ollut viime aikoina tosi kovassa nousussa. Viime kesään verrattuna sähkön hinta on yli 2-kertaistunut. Ja koska ihmiset ei voi lakata keittämästä perunoita tai lataamasta puhelinta tai käyttämästä muutenkaan sähköä, niin kotien sähkölaskut voi nyt kasvaa monella 100 eurolla. Ja tämän takia sähköstä puhutaan just nyt todella paljon. Jengi on huolissaan siitä, että sähkön hinta lähtee ihan käsistä, jolloin ihmisiin menee rahaa ihan super paljon sähkölaskujen maksamiseen, joka taas sit johtaa siihen, että sitä rahaa ei jää käytettäväksi muihin juttuihin. Mut miksi sähkön hinta nousee? Mä kävin kysymässä tätä tyypiltä, joka on seurannut sähkön hinnan vaihtelua todella tarkasti. Ja hän on Ylen taloustoimittaja Antti Parviala. Miksi sähkön hinta nousee? No siihen on niin kuin tosi monta syytä, mutta yleensä sanotaan, että se semmoinen ehkä isoin syy on semmoinen vähän erikoinen homma. Eli se tulee niinkin kaukaa kuin Saksasta. Ja se johtuu siitä, että Saksan sähköverkko on yhteydessä Suomen sähköverkkoon. Meiltä menee johdot Ruotsiin ja Norjaan ja Tanskaan ja sieltä Saksaan. Ja kun yhdessä paikassa hinta nousee, niin se vaikuttaa koko siihen alueeseen. Ja kun Saksassa tehdään suuri osa sähköstä kaasulla, ja nyt kaasun hinta on tämän Venäjän Ukrainan sodan takia kallistunut, niin sen takia, kun Saksassa sähkön hinta nousee kalliin kaasun takia, niin sen takia se nousee myös täällä. No, onko sitten jotain muita syitä kuin tämä Saksa? Toinen semmoinen iso asia on se, että Suomeen on tullut Venäjältä sähköä, ja nyt sitten taas tämän Venäjän Ukrainan sodan takia, niin nyt sitä kauppaa ei ole enää sitten niin kuin haluttu tehdä, ja se sähkön tuoti Venäjältä on loppunut kokonaan. Niin sitten sekin vaikuttaa siihen, että täällä Suomessa on vähemmän sähköä tarjolla, kun sitä ei enää voida Venäjältä ostaa. Voiko sähkö loppua kesken? No kyllä se voi, kun sähkö on siinä mielessä hankala tavara tai tuote, että kun sitä ei voi laittaa varastoon, että kun sitä just sillä hetkellä, kun lataa kännykkään, niin just samalla hetkellä sitä pitää jonkun voimalan tehdä.
Ja sitten siitä johtuu se, että jos jollain hetkellä sähkön kulutusta on niin paljon, että se tuotanto ei riitä, niin se tarkoittaa sitä, että siellä sähköverkossa, koko siellä isossa verkossa, niin se sähkön määrä rupeaa laskemaan. Eli se tarkoittaa sitä, että siellä se sähkön jännite rupeaa laskemaan. Ja sitten jos se menee liian alas, niin silloin tulee sähkökatkoja ja silloin sähkö loppuu. Ja hei, Suomihan ei ole ainoa maa, joka on nyt pienessä pulassa. Kaikkialla Euroopassa on alettu säästämään sähköä. Saksan Berliinissä on sammutettu valaistuksia kaupungin omistamista rakennuksista. Ranskassa ilmastoituja kauppoja on kielletty pitämästä oviansa auki. Ja Espanjassa pääministeri on kehottanut miehiä ottamaan kravatit pois, jotta ei olisi niin kuuma ja että ilmastointia voitaisiin laittaa pienemmälle. Sähkön hinta ja sen riittävyys huolestuttaa nyt monia, ehkä sunkin kotona, ja mekin tää Yle Mixillä jatketaan tilanteen seuraamista. Kiitos kun katsoit tämän videon, kerro tuo kommenteissa, että mitä tykkäsit, ja muista tilaa meidän kanava. Me nähdään ensi kerralla, moikka!